Sehän meillä on pelkkää. Se vesimelo, niin se halus, mutta niin. Oota, mä kato. Kysy tosta, kato vähän Dragon Fruitia tai jotain, vetääkö ne pieniksi niin. Hello Finnish guys. Kuuluu vai? Yes. Tää voit löytää hunen. Joo. Vai pitäisikö mennä tonne päin jo? Ei kyllä osaa sanoa. Reunimaista katua me ei ainakaan olla mene. Ei. Oletko häiriintyneen näköisiin noin heitä noin? Ne on varmaan vähän niinku padelu. Mistä mennään hetkiin? What is this? No food, you food. Jep. Tää testataan. Tämähän on hyvä. Puutuu suu vaan jotenkin. Menee ihan puuduksiin koko suu. Tiedätkö toi? Joo. Aika mielenkiintoista säppäjältä. Sen takia ne jauhaa sitä aina siinä banaaninkuoren sisällä, että toi mosko. Tää jää tänne joka puolella. Jep. Ihan täynnä tätä suutuita. Kuivu suu vaan silleen niinku. En mä kyllä huomaa. Toimi. Ei millään tavalla. Ei hääri. No ei ollut kyllä hyvä. Äijä veti säkillisen suoraan. Tää on piti kannatuksen vuoksi, se oli 20. Tätä. Tää kun vesimelo on, niin tosta vie sitä kyytiin. Mites se hunaja? Käydäänkö vielä kiertää? Honey. Anywhere. Do you know honey? No honey. Täältä sinne peltihalliin ja kierretään takaisin. Jos ei löydy hunajaa, niin tästä. Käydään vielä tsekkaan tuolle jonkin. Paljon se oli 30? Tähän siinä oli 30 patia. Tarpeeksi pikkuraa. Tarkoittaa. Siinä olisi ollut jo 35 patia paikat. Onko pitkä hiasi? Tuossa on niin väli. Pelkkää pitkä hiasi. Kaikki on vaan kyllä sen näin. Niin on. Tossa on bamburöökiä. Onks vetänyt tätä ikinä? Onks sä Femma varmaan sen toppa? Oikeesti toi on paha. Mä oon vetänyt baarissa. Pelkkää bambua. Ei, on siellä jotain körstiä sisällä. Osta semmonen ja vetele tänään yhden semmosen. Niin maistuu ihan kuin muksuna koiranputkea olis polttanut. I take this and this one. Ei soke. Tää väli ollaan menty niin monta kertaa, että mennään tosta vielä takaisin ja sieltä. Joo. Siinä on vähän kaiken näköistä pikku kakkua.